Tervetuloa takaisin ohjelmaan Videonurkkaus, jossa käsitellään vanhaa videonostalgiaa ja pölyisiä videonauhoja. Aloitetaanpa tämä jakso sitten tämmöiseltä videonästi-elokuvalla kuin Hullujen huone, tai oikeastaan Madhouse-nimiseltä elokuvalta. Ja tämähän on elokuva vuodelta 1981, ja sen on ohjannut semmonen ukkeli kuin Ovidio G. Assonitis, eli mies, joka teki paljon science fiction ja kauhuelokuvia siinä 70-80-luvun, 70- ja 80-luvulla, ja myös ehkä kuuluisimpana teki sen Piranha 2, joka oli James Cameronin ensimmäinen filmi, ja se antoi Cameronille kenkää, koska se ei tehnyt mitä hän sanoi. Mutta tää on elokuva, joka vähän niin kuin jäljittelee Halloweenia ja muita tämän aikakauden slashereita, mutta pistää oman spinninsä siihen. Eli tää on kuvattu Savannah, Georgiassa, eli tuo USAssa kokonaan niin kuin italialaisella kuvausryhmällä, mutta sitten kuitenkin amerikkalaisilla näyttelijöillä. Ja tässä on näyttelijä ihan loistava tämä Trish Everly sitten kyllä, että yllättävän hyvä näyttelijä tämmöiseen elokuvaan. Ja täytyy sanoa, että tämä on mun mielestä aika tasokas elokuva muutenkin, että musiikki on Rich Ortolamin käsialaa ja aika tunnelmallinen, tulee vähän Cannibal Holocaustikin mieleen sitä musiikista ja tämä on tosi hyvin kuvattu ja mun mielestä tämä on onnistuttu tämmönen vähän niin kuin tämmönen Southern Gothic tunnelma kyllä niin kuin taltioimaan oikein hyvin kyllä tähän elokuvaan sitten, että katselin tosiaan tämän Arrow-videon Blu-ray, jonka ostin tarjouksesta sitten, oliko se nyt 8 puntaa sitten jotain semmoista. Ja en ollut pitkään aikaan nähnyt tätä, että mulla oli joku semmoinen tosi käppä DVD joskus, missä oli ihan sikapaska ääni, niin kuin, ei sitä ei saanut mitään puheesta selvää niin kuin siitä, että mä ajattelin, no nyt meni kyllä katsomiskokemus pilalle tässä, mutta vasta nyt sitten, en mä tiedä 20 vuotta myöhemmin nyt sitten, katsoin tämän uudestaan sitten, tämän Madhousen sitten, ja nautin oikein paljon. Tämä oli parempi, mitä mä muistin, ehdottomasti, ja tosiaan niin kuin sanottu, niin tunnelmallinen, hyvin tehty, ja hyvät näyttelijät. Ja tämmöinen outo twisti, että tässä on tämmöinen nainen, jolla on kaksoissisko, joka on mielisairaalassa ja sitten se menee käymään, koska niiden 25-vuotissynttärit lähestyy, semmoinen pappi ympäri puhuu, että mene nyt moikkaan siskoansa tällä. Sitten se onkin niinku ihan psyko vieläkin ja semmoinen ilkeä, paha psyko. Ja sitten käykin ilmi, että se karkaa sieltä sitten muutama päivä ennen näitä synttäreitä ja sitten se alkaa kylvää sitten tämän Trishin ympärille, Julian ympärille sitten niin kauhua siellä sitten pienessä Savannahin kylässä sitten kyllä. Ja tässä ei ole kauhean iso body countia ja varmaan voisi joku sanoa, että tämä on vähän tylsä elokuva. Ei nyt mikään ihan tuulesta temmattu väite, mutta mä kyllä tykkäsin tässä, että mä ehkä odotin vähän vähempää, mutta sainkin sitten enemmän. Joo. Ihan helposti niin kuin 3 tähteä, ehkä jopa 3,5 tähteä antaisi. Mutta nyt siihen pihviin, miksi mä käsittelen tätä tässä videonurkkauksessa, niin ensinnäkin tämä on nyt käppäinen myyntikasetti tässä Castle-videolla sitten ja tämä on tosiaan leikattu versio. Tästä löytyy ihan varmaan olettaen samasta masterista tehty isokoppanenkin versio sitten ja yllättävän ei tätä nyt kauhean usein näe kyllä myynnissä. Tämä on jotenkin siisti tää kansi, mä oon aina tykännyt siitä. Tämä on toi Dobermannin kansi. Dobermanni murisee siinä kannessa. Ja sitten tosiaan niin se, että mikä tämä sitten on, että tämä on sensuurin silmätikku, niin että videonästi Englannissa ja vielä niin kuin siinä ihan DPP1-listalla, eli siinä listalla, jota ei sitten niin kuin kumottu edes, eli pahimmat lista, jossa on myös niin kuin Cannibal Holocaustia ja New York Ripperia ja mitä kaikkea siinä on sitten, niin se oli niiden pahisten seassa siinä sitten. No okei, mitä tästä sitten, mikä tässä nyt tekee niin kauhean sitten? Niin ensinnäkin tämä suomalainen kasetti yllättäen on leikattu kyllä, että se oli 3 kohtaa. Mä pistin tuohon Videospaceen, mä pistän linkkiä siihen, niin voitte mennä katsoa itse näitä tietoja. Niin 3 kohtaa leikattu, että päähenkilön kaveri,
se joutuu tämän koiran raatelemaksi, niin se oli leikattu ihan selvästi. Siis varmasti monta kymmentä sekuntia oli puuttunut siitä, kun koira raatelee sen kurkkua täällä. Se oli hauska, että siis samanlainen kohtaus sitten siellä Mielisairaan pihassa, missä se ukko raadellaan, niin se oli leikkaamaton. No, mutta kuitenkin sitten toinen, se klassinen kohtaus, mikä tähänkin on taltioitu tähän takakanseen, eli jätkä poraa Dobermannin pään akkuporakoneella. Ihan paskas kyllä. Joo, siis se on tosi tökerösti tässä leikattu. Se niin kuin vaan häviää se koira sitten, että aijaa. Niin, se on semmoinen, olisiko se parikymmentä sekuntia, se jynssää porakoneella koiran päästä läpi. Onneksi tää on selvästi, tiedätkö nukempää, että tässä ei ole oikeita koiraa tapettu. Tää on muutenkin hauska filmi siis siinä mielessä, että yleensä sääntö, että älä tapa eläimiä, älä tapa lapsia. Tässä tapetaan kissa, koira ja lapsi tässä elokuvassa kyllä. Sitten viimeinen kohtaus, mikä tästä puuttuu VHS:stä, on se aika klimaattinen kirveellä hakkaamiskohtaus ihan lopusta, missä sitä yhtä äijää hakataan kirveellä selkään. Että olisiko se ainakin 10 lyöntiä ollut sitten selkään, niin että verta oikein ruiskua sellainen niin kuin pumpusta niin kuin tällainen. Mä en tiedä, miten se pystyy seisomaan niin kauan siinä, mutta ei sillä ole mitään väliä, koska se oli hieno kohtaus. Niin tässä VHS se on niin kuin ihan vähennetty vaan niin kuin ihan yhteen iskuun, että se vähän hipasee sitä ja se on siinä sitten kuollut kyllä. Mä pistin siihen arvioon, että mä en nyt kellottanut näitä mitenkään, että pistin niinku sen arviolta minuutti, mitä on leikattu siinä sitten, että ei tässä nyt ole kauheasti katseltavaa, mutta tätä voisin suositella kyllä tätä Arrow-videon Blu-rayta, että se on laatutyötä ja oli muuten haastattelujakin oli sitten näitä näyttelijöiltä sitten ja itse herra ohjaaja, tuottaja Ovidio G. Assonitikseltakin sitten, että aika solid 3 tähteä ja vähän ehkä enemmänkin, että 3,5 sitten. Että tän saa helvalla, niin kattokaa sitten, jos tulee tilanne, niin hommatkaa se haltuun sitten. Ja sitten seuraavaksi pikkusen harvinaisempaa settiä, nimittäin nyt otetaan käsittelyyn 86 vuoden kunniaksi sitten tämmönen soomari harvinainen jumalauta terrorvisioni. Vestron Video International, ja oliko se nyt niin, että siis maksoin, tai ei se oliko se mitään, vaan niin kuin, siis maksoin itseni kyllä tästä todellakin kipeäksi kyllä tästä terrorvisionista, kun sen aikanaan osti. En ole ikinä nähnyt tätä missään myynnissä, paitsi silloin yhden kerran, kun keräilijältä tuli mahdollisuus ostaa. Mä paljastan sitten lopuksi, että mitä se oli sitten, mutta ennen sitä keskustellaan vähän elokuvasta. Eli en nyt katsonut taaskaan sit VHS:ää, koska haluan niitä säästellä, niin katselin tässä sitten tämmöisen Blu-ray. Mulla on tässä Shout Factorin tämmönen tupla Blu-ray, missä on Terror Vision ja sitten Video Dead on sitten toisena featurena. Tää on ohjannut semmonen ukko kuin Ted Nicolau ja tuottanut Charles Band, eli ne on tunnettuja äijä, jotka tekee tämmöisiä niin kuin tieteiselokuvia. Se on se Full Moon firma, että se ei tainnut ihan vielä olla Full Mooni tähän mennessä, kun se oli nää tehtaili. Ja oliko se niin sitten, että long story, tosi short, eli Charles Band ja se porukka, ne oli ostanut Italiasta elokuvastudioa ja samaan aikaan kun ne testaili sitä elokuvastudioa, niin samaan aikaan ne teki myös tämän elokuvan Peikko sitten, mikä Suomessakin tuli sitten, niin samoihin aikoihin, samoissa lavasteissa on kuvattu Peikko kuin tämä Terror Vision. No, mutta tämähän oli tarina lähti siitä, että oli keksitty vaan nimi ja juliste. Juliste oli tämän tyylinen sitten ja sitten niin kuin tuli Ted Nicolau, että hei, mulla ei nyt mitään tekemistä, mä voisin ohjata jonkun leffa ja sitten oli sanonut toi Charles Band tuottaja, että hei, mulla on tämmönen nimi ja juliste, että tee siitä joku kässäri ja katsotaan, mä luen sen, niin katsotaan tehdäänkö. Ja se oli tehnyt kässäriin sitten, kässäri, jossa mä luen takakansi teksti. Maan asukkaat, planeettamme tuhotaan, valitamme häiriötä. Kun Stanley Butterman asentaa pihalleen lautasantennin, ohjelmatarjonta kokee melkoisen mullistuksen. Kaukana Galiksin takana sattuu kosminen kytkentävirhe, joka lähettää oikukkaan hirviön energian läpi maailmankaikkeuden suoraan TV-satelliittiin ja sen kautta Buttermanien vastaanottimeen. Aluksi Buttermanit vain ihastelevat parantunutta kuvanlaatua ja kummastelevat outoa oliota, joka kuvan silloin tällöin ruutuun ilmestyy. Mutta kun hirviö hyppää ruudusta keskelle olohuonetta, alkaa kauhuelma, joka vaikuttaa turhan todelta. Joo, tästä voi kuvata, että tämä on aika offbeat-elokuva kyllä. Tämä on kauhukomedia, joka vähän lainailee The Thingistä ja miksei myös Videodromesta sitten kyllä. Tämä on selvästi kieliposkella tehty, että
toi monsteri oli aika wacky, silmät pyörii päästä ja se pystyy niin kuin assimiloimaan näitä tämmöisiä talon asukkaita sitten itseensä, että sen pää niin kuin tulee jostain lonkerosta ja joo, mä oon ihan kunnossa tällä, se puhuu sillä lailla ja sitten se niin kuin ensin siinä on ne Puttermanit asuu siinä ja sitten on ne swingersia, se isä ja äiti ja sitten tulee niiden vieraat ja ne kuolee ja sitten siitä tulee se tyttären poikaystävä tulee sinne ja tuliko se poliisikin vielä, sitten tulee se kauhuohjelman juontaja tulee sinne, niin tänne niin kuin yhtäkkiä tulee paljon porukkaa ja myös pappa, perheen isoisäkin sitten, joka on tämmöinen survival freakki, niin sekin sitten saa kokea kohtalonsa sitten. Ihan hauska elokuva, että niin kuin, hauska ja harmiton elokuva, että tämäkin taisi olla leikkaamaton tämä Westron videokasetti. Ei tässä nyt oikeastaan ole kuin ehkä joku 2 semmoista etäisesti groteskia kohtausta, että edes Westron videoäijillä ei sitten niin tehnyt mieli leikellä sitten. Mutta mä annan kyllä Terror Visionille, kyllä mä aika solid 3 tähteä annan tälle kyllä. Ja siis todellakin yksi harvinaisimmista Fix-kaseteista sitten, että maksoin tästä babystä 200 €, mikä sinänsä on ihan hyvä hinta, ottaen huomioon, että en ole sen jälkeen tätä myynnissä nähnyt, enkä sitä ennen, että tämä päivämäärä oli silloin kun ostin sen, niin se oli vuonna 2023 elokuussa sitten, että hyvät kaupat mielestäni tuli tehtyä ja tosiaan Westron videohyllyyn ehkä se niin kuin yksi kova tasoisimmista filmeistä on tämä Terror Vision. Ja seuraavaksi vähän aikuiseen makuun videoelokuvaa, nimittäin mulla on tässä tämmönen kuin Cafe 69, joka on sitten Kalsor Videon tämmöstä Sex-sarjaa. Sitten tämä julkaisu kyllä. Ja tämähän on oikealta nimeltään semmonen kuin Cafe Flesh. Ja tästä on ollut Gorehoundissa juttua sitten numerossa 3/97 tässä Suomi-filmi esittää palstalla, jota kirjoitti Mika Buck. Mutta minä katselin tämän Cafe 69 tai Cafe Flesh elokuvan sitten tästä Mondo Macabron 4K Ultra HD:sta, jonka vähän aikaa sitten hankin kokoelmiini sieltä sitten Mondo Macabron sivuilta sieltä USAsta. Tänhän on ohjannut semmonen äijä kuin Stephen Saudian ja sitten on ollut tekemässä käsikirjoitusta. Ja tässä oli itse asiassa tämän miehen haastattelukin myös tässä sitten tässä ekstroina sitten kyllä, ja tämähän on tämmönen hyvin erittäin kummallinen seksielokuva. Tää oikeastaan sopisi tähän tuhon jälkeen, ydinsodan jälkeiset elokuvat, artikkeli, tai siis filmisarjaan tai videosarjaan sitten ehkä myöskin, koska siis mun tietääkseni tää on ainoa, no ei varmaan ole ainoa, mutta siis ainakin ainoa mitä minä tiedän on siis pornoelokuva, aikuiselokuva, mikä sijoittuu ydinsodan jälkeiseen maailmaan. Eli on jotain vuosia kulunut ydinsodasta ja sitten 99% ihmisistä on tämmöisiä seksinegatiiveja ja sitten 1% on sitten seksipositiivisia. Ja tämä elokuvan tapahtumat sijoittuu sitten tähän tämmöiseen Cafe Flesh-nimiseen paikkaan sitten, jossa siis nämä seksipositiiviset on vähän niin kuin omasta tahdostaan tai jopa pakotettuna sitten siellä lavalla sitten esiintymässä näille seksinegatiiveille siinä. Ja sitten tässä oli oliko se Rick ja Nita vai mitä Lena oli nämä 2 päähenkilöä, jotka on molemmat seksinegatiiveja. Sitten sinne tuli se semmonen joku, mä en muista mikä se hahmon nimi, joku princess tai joku semmonen, tuli paikalle sitten ja hän sitten oli jostain pikkupaikkakunnalta ja sitten ne pikkupaikkakunnalta ja ne alkaa sitten epäillä, että tää saattaa olla sitten seksipositiivia. Tää siis niin kuin hyvin hatara tämmöinen juonikehys sitten on silleen, että tässä niin kuin näytetään sitten tämmöisiä seksiakteja sitten täällä lavalla ja se on niin kuin nimenomaan sitä kummallista osastoa, mistä tämä elokuva tunnetaan, että siellä on kaikkein eriskummallisia mies, joka on pukeutunut lyijykynäksi, niin höylää sitten semmoista sihteerikköä ja sitten mies, jotka ovat pukeutuneet puhelimeksi, niin kuin puhelinnaamareiksi. Siis niin kuin tää on vaikea selittää, mutta siis niillä on naamarit, jotka muistuttaa niin kuin semmoista niin kuin miksi se sanotaan veivattavaa puhelinta, siis missä on semmoinen, miksi se sanotaan numeroratas sitten siinä keskellä, niin se on naamarit. Ja sitten se ensimmäinen kohtaus varsinkin heti pistää niin kuin, tiedätkö, luun kurkkuun. Siinä on semmoinen muijasta, joka vikittelee sellaista rotta-asuun sonnostautunutta miestä sitten, kun
ja siellä on taustalla semmoisia miehiä, jotka on pukeutunut vauvoiksi sitten, mikä on joku semmoinen lihankimpali niiden kädessä. Niin, tää on niinku siis tosi artsy elokuva. Tää ei ole kyllä mun mielestä mitenkään älyttömän niinku tällainen ns. Kiihottava elokuva kyllä missään nimessä, mutta tää on hirveän mielenkiintoinen siis siinä mielessä, että kuinka kummallista on tehty. Niinku, en voisi kuvitellakaan, että enää tehtäisiin tämmöistä. Siis tässä on selvästi haluttu kertoa jotain kyllä. Tässä oli hauska, tässä oli oikein joku elokuvakriitikon analyysi tästä elokuvasta. Ja sitten tämä ohjaaja, käsikirjoittaja, tämä Steven Sadian, siis itse myös puhuu siitä, että ne halusi tehdä elokuvaa, joka olisi tosi tämmöinen vastenmielinen seksielokuvan puitteissa tämmöistä groteskia eroottista materiaalia, koska ne oli aikaisemmin tehnyt sellaisia kuvasarjoja, siis miksi sitä edes sanotaan, kun on tehnyt sellaisia alastomia naisia ja miehiä, mutta ne on tässä kummallisessa kontekstissa, vähän niin kuin David Lynch-mäisiä visioita. Ihan niin kuin David Lynch olisi tehnyt poke-elokuvan, mutta no ei tämä nyt ehkä ihan ainakaan tällä juoneltaan kyllä Lynchin tasolle pääse, mutta täytyy sanoa, että siis tämä on hyvin tehty elokuva, siis hyvin visuaalisesti tosi mielenkiintoinen elokuva, että ei ole mitään suoraa direct-to-videoille tämmöistä nuhjusta rynkytystä, vaan ihan kunnon 35 millisellä kuvattua artistista kuvailmaisua niin sanotusti. Tässä takakannessa lukee Cafe 69-versiossa lukee, että tavataanko päiväkahvien merkeissä. Kahvin kanssa on tarjolla toinen toistaan makeampia herkkuja. Tää nyt ei kyllä kerro yhtään mitään tästä elokuvasta. Ja oikeastaan toi Cafe 69 on kyllä parempi nimi, kuvaavampi nimi kuin Cafe Flesh tälle elokuvalle, koska muistaakseni tässä oli ainakin 2 kohtausta, missä harrastettiin tätä kyseistä 69-asentoa. Mutta tässä tää oli siis hardcore-versio. Ja tämä Suomessa julkaistu Kalsor-video on tietysti softcore-versio. Nämä on silti melkein yhtä pitkiä nämä versiot. Se on korvattu tällä toisenlaisilla kuvakulmilla sitten nämä penetraatiot ja pahimmat lähikuvat sitten. Mutta ei tässä nyt loppujen lopuksi ei se ole. Siinä on kauheasti tätä jynkkyä, ja se on ihan loppujen lopuksi, kun alkaa ajattelemaan, että monethan nämä aktit on silloin, että ne ensin kummallisesti performoi tätä tulevaa aktia, että ne esittää näin, jos mä olisin näin, ja mä esittää sitä, mitä tuleman pitää, näin jotain, niin semmoista siinä esitetään. Ja sitten kun nämä tulee ne aktit, niin on ne lähikuvat ja penetraatiot, niin ne on loppujen lopuksi aika lyhyen aikaa. Että kyllä että varmaan tästä saa tosi tai siis sellainen saa ihan hyvän kuvan, että minkälainen on Cafe 69 tai Cafe Flesh elokuva sitten. Mutta tietysti onhan se nyt parempi katsoa se pitkä versio sitten. Ja varsinkin tässä on aika hyvä kuvanlaatu ottaa huomioon, että tämä on aika monesta eri lähdemateriaalista otettu sitten tämä, että tämäkin voi olla semmoinen, että tämä ei ole missään säilytetty missään kauhean hyvissä olosuhteissa, eikä missään Amerikan kansalliskongressin filmiarkistoissa kyllä varmasti tätä elokuvaa. Joo, tässä muuten vielä piti sanoa tästä Suomi-filmi esittää, niin täällähän toi Mika Pak sanoo, että Suomessa on varmasti levitetty myös Cafe Fleshin HC-versiota, luultavasti ilman tekstitystä, mutta laillisessa levityksessä on ollut vain tämä Kalsor-videon pehmoporno-versio. Tästäkin versiosta on pikkuhiljaa tullut harvinainen, joten hintaa voisi pyytää 500 markkaa. HC-versio on paljon arvokkaampi ja pisteitäkin saisi enemmän kuin 6 kappaletta. Ja tämä oli siis vuonna 1997, eli melkein 30 vuotta sitten, holy shit, että sitä on vanha kyllä. Mä muistan, ihan niin kuin taas ollut uusi lehti, kun mä luin tätä. Niin joo, eihän tämä nyt kauhean vanha lehti ole, mutta joo, melkein 30 vuotta. Niin, are you feeling old yet? Yes, I am. Eli se hinta, mitä Mika Pak tässä ehdottaa, niin se on ehkä, en mä nyt osaa laskea päässä, niin en tietenkään, että mitähän se inflaation kanssa voisi tehdä 50 markkaa, niin 30 vuotta myöhemmin niin euroissa, voisiko heittää vaikkapa 20-25, mutta en mä kyllä tiedä, kyllä tää varmaan nykyään harvinaisempi on. En mä muista, että mä olisin nähnyt tätä missään kauheasti myynnissä. Omani taisin ostaa jollain ihan tyyliin 7 eurolla tai jotain, mutta en nyt muista mistä mä sen ostin, mutta se on hyvä löytö, jos se löytää kyllä. Ja
siis se varmasti niin kuin nostaa tämän filmin arvoa, tämän VHS:n arvoa, koska tämä onkin niinkin sellainen arvostettu ja maineikas erotiikka-elokuva kyllä. Mutta meikäläinen kyllä kans antaa, kyllä mä, no sä et taatusti tuu ikinä näkeen kyllä vastaavanlaista elokuvaa kyllä toista, joten kyllä mä annetaan 3,5 tähteä kyllä sitten, mutta älä nyt odota mitään semmoista niinku, tiiäksä, vaikkapa niinku kauhean hekumallista iltaa sitten vaikka rouvan kanssa sitten, koska niinku, tää on ehkä enemmän semmonen taidedikkari elokuva, vähän niinku, tässä hyvin verrataan siihen tohon vähän niinku Liquid Skyhin tää, jos tiedätte sen New York Underground elokuva, niin vähän ehkä enemmän semmonen kokemus sitten. Ja sitten onkin katsojat todella timankin kovaksi keitetty kolmikko seuraavaksi vuorossa, nimittäin oi Thunder, oi Thunder 2, oi ja sokerina pohjalla Thunder 3. No se syy minkä takia mä otan nämä juuri nyt tähän käsittelyn alle on nimenomaan tämä, koska Thunder 2 ja Thunder 3, perkate, ne tuli sitten ulos Blu-raylla tuo Japanissa kuin Saksassa sitten jo. Ne tuli ulos Blu-rayna Saksan maalla sitten, eli kaikki 3 Thunder-elokuvaa sitten vihdosta viimein onkin sitten saatavilla sitten viimeinkin teräväpiirtona sitten. Näähän on ollut pitkään semmosia leffoja, nämä Fabrizio De Angeliksen ohjaamat Thunder-elokuvat, joita tähdittää Mark Gregori, a.k.a. Marco Gregorio, niin semmosia elokuvia, mikä on pitkään ollut vaan saatavilla VHS-tallenteina, koskapa siis ei ole jostain syystä ollut DVDtä eikä mitään, että mä epäilen, että nämä on ehkä ollut semmosia elokuvia. No oikeastaan kun miettii Fabrizio De Angelista, niin Karate Warriorkin on ollut semmonen elokuvasarja, mikä on vain VHS ollut, paitsi nyt tuli Saksassa, tuli sekin kyllä Blu-raylle, että tein videotalkkiin sitten unboxauksen niistä sitten, mutta puhutaan nyt näistä, eli First Blood ja tämä sarja lainailee kohtalaisen rivakasti, varsinkin tämä ensimmäinen osa, ja tässä on ihan sikahyvä tää takakansi, luen sen teille nyt. Kuuma suvereeni thrilleri yksilön taistelusta järjestäytynyttä väkivaltayhteiskuntaa vastaan. Thunder on pitkätukkainen epäsiisti intiaani, eikä sellainen ole kovin toivottu missään, varsinkaan Arizonassa, missä rasistinen poliisi hallitsee. Karatessaan poliisin omavaltaisesti nimittämiltä pyöveleiltä joutuu hän armottoman ihmisjahden kohteeksi. Läpi kaupunkien, läpi tiesulkujen, kunnos saavuttaa vapauden. Mutta kun hän on poliisien saavuttamattomissa, keksivät lainvalvojat polttaa hänen isoisänsä elävältä. Eläimellinen siviiliväestö pakottaa Thunderin esiin saamalla hänen tyttöystävänsä huutamaan lainausmerkeissä. Silloin Thunder tappaa. Teräsnuolilla, singoilla, kaikella minkä hän saa käsiinsä. Aamulla hyökkäävät koirat, helikopterit ja 100 poliisit automaattiaseineen. Mutta hän on valmis. Tää takakansi kyllä ehkä pikkusen liioittelee tämän elokuvan tapahtumia, vaikka ei se nyt varsinaisesti keksi mitään, mutta Tää on niin avuton tekele kyllä ihan kaikilla mittapuulla mitattuna, että Thunder tosiaan on intian, joka saapuu sinne paikkakunnalle ja joutuu sitten tappeluun rakennusurakoitsijoiden kanssa, jotka sitten räjäyttelevät ja kuseskelevat sitten näissä intiaanin hautausmaalla sitten, ja siitäkö se sitten joutuu sitten poliisin puhutteluun ja poliisi ei pysty tarjoamaan hänelle oikeutta, joten sitten hän sitten tosiaan pakenee ja alkaa käymään vähän tämmöistä sissisotaa sitten tätä kaupunkia vastaan, ja lopulta tosiaan se inkari, se vanha intiaani, niin se palaa sitten vähän niin kuin puolivahingossa sitten siinä, ja se oli tosi huonosti tehty kohtaus, ja sitten lopulta kun ne ei saa muuten kiinni, niin he yrittää sitten viikitellä Thunderin esiin niin kuin yrittämällä raiskata tämän tyttöystävän, mutta ei ne siinä kyllä ehdi mikä hommiin, koska Thunder tulee ja ampuu nuolella. Tää on hyvin dramatisoitu tää takakansiteksti kyllä. Onhan tässä meininkiä, siis siinä mielessä, no Mark Gregory ei ole kyllä mikään maailman paras näyttelijä eikä kamalan karismaattinen äijä, vaikka onkin sellainen ihan komea äijä ja niin filmaattinen äijä, mutta niin kuin voi saakeli, että sen näyttelijän taidot ei ole kyllä mitään Stallonen luokkaa, että tää ei pysty millään kilpailemaan kyllä
Siinä mielessä kyllä First Bloodin kanssa. Joo, vaikutteita otetaan selvästi sieltä First Bloodista. Siinä on hauska kohtaus, kun Thunder hyppää ihan sairaan korkealta kalliolta. Se selvästi joku nukke tippuu sinne jokeen. Ja joo, ne poliisit, ne on täysiä rasisteja kyllä, niin kuin, siis kaikki on helvetin verenhimoisia rasisteja kyllä, että ne on hyvin karikatyrisoituja punaniskoja kyllä tässä. Joo. Ja lopussa se sitten löytää niitä junteilta, niin niillä on semmoinen asekätkö, niin se löytää sen ja sieltä löytyy sitten semmoinen helvetin iso sinko sitten, jolla se menee ammuskeleen sinne kylään, ihan kuten First Bloodin lopussa. Ja se menee jokin pankkiin sitten, en mä tiedä oikein mitä se siellä yritti tehdä, mutta että vähän jää auki tää loppukin, että miten tässä tapahtuu kyllä. Hyvät musiikit, se täytyy sanoa kyllä. Ja muutama ihan hieno stuntti kyllä. Ja tällainen, kun tää ei ole tylsä elokuva missään nimessä. Ja täytyy sanoa, että tää Arizonan tämmönen miljö on kyllä semmoista, että niin kun, se on mukavan näköistä seutua kyllä siinä. Ja siis se on aika niin kun epätavallista nähdä varsinkin italialaisessa elokuvassa sitä Arizonan ympäristöä, tätä seutua, missä se on. Tämä on varmaan joka elokuva on varmaan samassa kaupungissa kuvattu. Mä en nyt ottanut selvää, että mikä se on, mutta varmasti se löytyy jostain internetin syöverestä tämäkin tieto. Bo Svensson näyttelee tässä tätä seriffiä sitten ja se on myös semmoinen hyvin rasistinen äijä tässä, mutta vähän ehkä epätyydyttävä loppu tässä on kaiken kaikkiaan kyllä. Tämä ei kyllä niin kuin, yrittää olla First Blood, mutta ei ihan siellä ole kyllä. Mutta ihan hauska roska elokuvan ystävälle tämä elokuva on, että heille voin tätä kyllä varauksetta suositella. Ei oikeastaan muille kyllä, että pitää vähän ymmärtää, olla tämmöistä niinku roska-elokuva-lukutaitoa, jos tästä aikoo nautiskella sitten. Tosiaan se on vuodelta 1983, mä annan sille 3 tähteä, ihan solid 3 tähteä. Ja sitten hei, kesti sitten 4 vuotta, niin tuli sitten Thunder 2, ja tää oikeastaan ennen kuin mennään siihen, niin puhutaan tästä Transworldin julkaisusta. Okei, mulla on tässä kyllä beta. Mulla taisi olla VHS-säkin joskus, mutta se oli niin ruotoisessa kunnossa, että sillä ei kyllä yhtään tehnyt mitään. Tää kannet on kyllä ihan tohjona tästä. Pitää vaihtaa ne johonkin kyllä. Tää on aika harvinainen tää Transworldin kasetti, että mä en nähnyt, että se oli sellainen 30 mennyt sitten. Hieno kansi, tätä tyylikästä Transworldin valkokantista sarjaa, joten niin tää ihan keräilykappale kyllä on tämä ja voi olla vaikea nykyään löytää. Mä väittäisin, että se on ehkä niin kuin harvinaisimpia tästä valkokantisesta sarjasta kyllä. Että ei se nyt kamala harvinaisia ole, mutta kuitenkin joku voi ajatella, että esimerkiksi Mad Maxin valkokantainen, se kasetti on harvinainen, mutta kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä oon paljon useammin nähnyt Mad Maxia myynnissä kuin Thunderia sitten. Näin se vaan on. Tää oli hyvä tää Blu-ray, koska tää on widescreen kuvalla. Tämähän on 2.35 tosi videokuvana kuvattu ja se mitä tästä nyt masteroinnista pitää sanoa, että niin ei nyt mikään kaikkein paras, että aika roskainen printti eikä sitä sillä lailla kamalasti niin kun, lähdetty restauroimaan, mutta ei se mua ainakaan haittaa. Se on ihan hyvä, jos siinä on vähän tällaista rososuutta sitten kyllä, mutta tietäkää se, että tää ei ole mikään niin kun, tiedätkö, semmonen amerikkalainen label-julkaisu, mikä on vimpan päälle, joku Vinegar tai Severin julkaisu, niin ei tää ole lähellekään sen taso. Tämähän on 363, on limited edition, mutta meikäläisellä on numero 117, ja näitähän tehtiin 5 eri kansilla. Oliko niitä peräti 5 kantta, että niin siinä on valinnanvara. En osaa sanoa, onko tämä Retrocold 63 julkaisu vielä myynnissä. Ainakin sitten varmaan Standard Edition tulee sitten myöhemmin sitten, jos sitä haluaa. Näin. Ei ollut englanninkielisiä tekstejä, että ainoastaan saksaksi teksti ja sitten englanniksi kuitenkin onneksi on duppaus sitten. Ei mitään ekstroja, paitsi ehkä oliko se muutama traileri sitten, joo. Mutta sitten 4 vuotta myöhemmin tuli tämä Thunder 2 sitten ja tämähän on tosi harvinainen, että Nordic Videon julkaisu, että mä väittäisin, että tämä on varmaan näistä Thundereista suomalainen kasetti, niin jos kaseteista puhutaan, niin harvinaisin kyllä. Mä joskus maan kautta mä etin tätä kissojen ja koirien kanssa, että mistä mä löydän Thunder 2. Ja kyllä se sitten jostain löytyi. Mä en yhtään muista, mistä se sitten löytyi. Olisiko se ollut Huutonetistä kuitenkin ja näin. Ja tää on tätä N-sarjaa ja ne saattaa olla monesti huonossa kunnossa. Joskin tää on Made in England-nauha ja en nyt muista. Kyllä tää mun mielestä varmaan ihan hyvässä kunnossa oli tällä ja näin.
Kyllä, niin tässähän elokuva kertoo siitä, kun Thunder on jotenkin, mä en tajua miten, okei, mä en spoilaa tätä loppua, mutta niin mä en ymmärrä ollenkaan sitä, että miten Thunderista nyt tulee sitten sheriffi. Thunder palaa kaupunkiin ja sitten se otetaan vastaan sinne sankarina, koska hänestä on tullut uusi sheriffi. Ja kyllähän se sitten varsinkin tämän kyläkaupungin yhteisön keskuudessa on hyvin suosittu, varsinkin intiaaniväestön keskuudessa sitten. Mutta Bo Svenson on jälleen kerran sheriffi ja sitten se on semmoinen apulaissheriffi sitten, joka on tämmöinen varsinainen kusimulkero, joka on sitten myy huumeita ja tällä, ja sitten siinä tapahtuu juonenkäänteitä sillä lailla, että eräs intiaani sitten tapetaan, ja sitten tämä apulaispoliisipäällikkö sitten, niin, tai seriffi, niin se sitten vähän niin kuin lavastaa Thunderin syylliseksi omiin kolttosiinsa, eli tähän murhaan ja sitten tähän huumekauppaan siinä sitten, ja sitten Thunder viedään vankilaan, ja siellä häntä kidotetaan tässä hikiboksissa sitten niin kuin 11 päivää, kun se on siellä, ja sitten kun se pääsee sieltä vapaaksi, niin sittenhän se pakenee, ja sitten alkaa se Thunderi kaahaa autolla niin saakelista, ja sitä jahdetaan helikopterilla, ja sitten sillä oli se raskaan oleva tyttöystävä, mikä se ottaa kans siihen pakomatkalle mukaan, ja sitten kun se joutuu auto-onnettomuuteen, niin ja sen jälkeen, kun se on roikkunut helikopterin jalaksesta, kuten täällä takakannessa vauhdikkaasti kuvataan, niin se saa keskenmenon sitten se tyttöystävä, joka oli paksuna, niin sen jälkeen Thunder jälleen kerran hyökkää sitten tänne kaupunkiin ja hyökkää sillä lailla, että hän haluaa päästä tänne poliisilaitokselle, että voi tappaa sen äijän, mikä on sitten lopulta todettu syylliseksi se apulaisseriffi ja haluaa mennä putkaan sitten ampumaan häntä sitten kiväärillä sitten ja näin. Hyvin samankaltainen elokuva kuin tämä ensimmäinenkin kyllä on tämä Thunder 2, että ei tämä nyt laadulla kyllä ole. Ei voi sanoa, että olisi laatu kamalasti parantunut, mutta kyllä mä sanon, että ehkä tämä on vähän monipuolisempi juoneltaan sitten kuin tämä 83 vuoden elokuva. Että tämä on parempi, mutta ehkä vaan niin kuin ihan itsipitsi parempi, että tai parempi ja parempi. Sanotaan niin kuin roska-elokuvan tasolla niin kuin voidaan sanoa parempi, mutta edelleen tätäkään en suosittelisi, jos et ole roska-elokuvan ylemmän tason ystävä niin kuin minä. Tää on tosiaan, en osaa sanoa hinta-arvioa, että mä en edes muista, mitä mä tästä maksoin sitten aikanaan sitten, mutta kyllä en ole kamalaa usein tätä nähnyt, että kyllä voi olla vaikea nakki löytää tämä sitten, että jos tää löytyy hyllystä, niin oot siitä iloinen. Sitten tosiaan tämä Thunder 2 on myös sama Sakemanni-setti ja periaatteessa samat sanat kuuluu tähän kuin edellisiin, että ei mitään tekstitystä tai englanniksi puhe, mutta ei tekstitystä, saksaksi tekstitys ja traileri ainoastaan ekstrana ja hei, tääkin muuten on limited edition 363 ja sitten 117, että voiko olla. Hei, siis nämä on kaikki 117 numeroa, nämä kaikki Blu-rayt, mitä mulla tässä on. Että voiko se olla jotenkin silleen, että ne on ottanut, näissä kaikissa on sama numero sitten, vai kai ne on ottanut suoraan lapannut siitä sitten niin kuin järjestyksessä sitten siihen pakettiin, että aika cool, että nämä on samaa sarjaa niin sanotusti kyllä sitten, joo. Samanlainen kuvanlaatukin tässä sitten on tossa, että rosoinen, mutta asiaan kuuluvasti. Ja viimeisenä sitten kyllä tämä Thunder 3, missä on kyllä sangen räjähtävä takakansi sitten kyllä tässä Thunder 3. Loukatun intiaanin raivo on kuin sokea ruoska. Eversti Magnumin taistelujoukot herättävät raivon sekäistä pelkoa. Joukko koostuu vanhoista sotahulluista veteraaneista, jotka nauttivat hävityksen aiheuttamasta kaauksesta ja siitä herättämästään pelosta, jolla hallitsevat ympäristöään. Onkohan tuo lauserakenne ihan oikein kyllä? Thunder on intiaanisoturi, joka on joutunut aina taistelemaan heimonsa ja sen oikeuksien puolesta. Magnumin joukot hyökkäävät hänen kotikyläänsä, polttavat sen ja ottavat hänen naisensa vangiksi. Se on virheisku. Magnum joukkoinen ei arvannut mihin ryhtyy. Thunderin epätoive purkautuu hurjana taistelutahtona. Yhden miehen sota ylivoimaiselta tuntuvaa vihollista vastaan alkaa. Koston halu antaa voimat, jotka saavat tuhoisaa jälkeä aikaan. Joukkojen on aika maksaa omalla verellä. Selvästi tämä Egmont-filmin julkaisu sitten niin vähän tavailee Rambo 3. Mulla, kuten varmaan ehkä huomasit, mulla on kaikissa tämä original artwork sitten, että niitä oli muitakin kansivariaatioita sitten, mutta ei ne ole mun mielestä niin siistejä kyllä kuin
tämä alkuperäinen sitten. Ja tää on tosiaan, niin tässä Thunder tosiaan ammuskelee nuolia sitten poikansa kanssa ja sitten ne joutuu kahnaukseen tämän Eversti Magnumin ja sen joukkojen kanssa. Semmoinen vähän niin kuin joku tämmöinen survivalist porukka, mikä sitten on siellä harjoittelee jotain sotimista siellä ja ne jotain eläimiä tappaa siinä ja sitten ne menee pysäyttää sen ja sitten tulee riita ja se porukka sitten ammuskelee koko tämän Intiaanikylän paskaksi ja ihme ja kumma, kukaan ei kuitenkaan loukkaannut tässä ammuskelussa, ei ainakaan ruudulla sitä näytetä ja totta kai siinä sitten Thunder yrittää hakea sheriffiltä lakia ja oikeutta, mutta ei se onnistu. Tässä kohtaa muuten pitää sanoa, että Bo Svenssonilla tässä näissä kahdessa oli seriffi, mutta tässä on seriffinä sitten John Philip Law, eli itse herra laki on sitten tässä, että vanhoilla päivillään lähti tämmöiseen elokuvaan sitten. Muistatte hänet Danger Diabolik-elokuvasta muun muassa sitten jo, oliko se Barbarellassakin, taisi olla jo. Niin, mutta okei, sitten jälleen kerran Thunder alkaa käymään sitten tämmöistä sissisotaa tätä kaupunkia vastaan ja tällä kertaa hänen tähtäimessä on sitten joukko näitä liikemiehiä, jotka on tässä paramilitaristisessa porukassa sitten mukana. Siinä on se joku baarinpitäjä ja huoltoaseman pitäjä, mitä kaikkea siinä on. Ja nämä on taas niinku täysiä rasistisia mulkkuja kyllä. Ja tässä oli hauskana yksityiskohtana se, kun Thunder menee ja räjäyttää huoltoaseman ja sen baarin, niin siis ne on niin selviä pienoismallia, että ei mitään järkeä, että huhhuja, että ei näillä kyllä ole mitään kritiikkiä tässä, että mikä on, mitenkä pienoismalleja käytetään kyllä, ainakaan minun mielestäni kyllä. Kyllä, joo, ei tääkään kauheasti nyt petraa. Tässä oli sinänsä ihan hienoja stuntteja ja se hyvä taka-ajo siellä kylässä lopussa sitten ja paljon semmoista niin sanotusti turhanpäiväistä toimintaa kyllä. Että ei tässä oikein mitään semmoista enää tässä elokuvassa kyllä, että mitä sä et olisi nähnyt jo näissä aikaisemmista. Okei, se oli hauska kohtaus. Mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä. Jotenkin tuli lapsuudesta muistot mieleen, kun mä oon ekan kerran nähnyt tämän joskus elokuva-aitasta Tampereella otin tämän messin. Ja se on muuten ollut tosi pitkään, tää on ollut mun hyllyssä. Että varmasti joku 30 vuotta. Ehkä, jotain semmoista. Niin, silloin kun katsoin sen, mä otan, miten vitosta, siis okei, no poliisit on siellä niinku vuorilla tällä ja Thunder menee ja hyökkää niiden autojen kimppuun sitten, kun ne autot on parkissa siinä, niin se aika, kun ne juoksee takaisin sieltä, kun ne huomaa, että Thunder on siellä, niin siis se on irrottanut autoista renkaat ja pistänyt ne palaan, tiedätkö? Siis, ja rikkonut vielä moottorit osasta niistä, että luuletko, että tämä on tarpeeksi siinä, että ne ei varmaan liiku, että olisiko riittänyt se, että se olisi vaikka puhkonut ne kumit, mutta ei, ne on pistetty renkaat palaa. Mä en edes tiedä, en ole autofiksaaja asiantuntija, enkä ole koskaan vaihtanut edes talvirenkaita, mutta mä osin kuvitella, että kun tuollainen niin 10 auton kaikkien renkaiden irrottaminen, se olisi aika pitkä kestoinen operaatio kyllä, mutta tällainen ihan pieni huom tähän kyllä. Kyllä mä tällekin annan ja tällekin annan ja tällekin annan. Kaikille annetaan 3 tähteä ja vain ja ainoastaan roska-elokuvien ystävälle. Ja sikäli mikäli Mark Gregory hammasta alkoi kolottamaan, kun olet varmaankin sitten nämä kaikki jo nyt sitten innoissaan kiljuen menit hakemaan ja katseli ne kaikki 3 putkeen, niin Mark Gregoryhan oli jonkun verran elokuvissa ja sehän on ikuinen mysteeri, että mihinkä Mark Gregory on hävinnyt. Siis kukaan ei oikein tiedä, onko se edes elossa, mutta se katosi sitten niin kuin joskus siinä 80-luvun ja 90-luvun taitteessa, että hän ei halunnut olla missään tekemissä minkään elokuvabisneksen kanssa ja tällä, ja kukaan ei oikein tiedä mitään. Ja mä tiedän tämän siitä, kun on semmoinen äijä, mikä on yrittänyt tehdä dokumenttia Mark Gregorysta, mutta se ei löydä sitä, ja on niin kuin tehnyt sitä varmaan 10 vuotta, että Where is Mark Gregory, mutta ei ole vielä tähän päivään mennessä löytynyt. Toivottavasti mies on elossa ja voi hyvin, mutta se on selvää, että niin kuin se ei halua kauheasti niin kuin olla tulla juttelemaan näistä elokuvistaan kyllä. Mutta kannattaa katsella muun muassa Varbus, hänen viimeisimpiään elokuvia, tai siis Varbus 2, ihan sika hyvä Rambo 2 mukaileva elokuva kyllä. Uskomaton toimintaelokuva. Ja sitten lisäksi Commando-elokuvaa mukaileva Delta Force Commando. Ja tässähän myös oli Fred Williamson. Ja
jälleen kerran taas Bo Svensson. Oliko tässäkin muuten Bo Svensson? Ei kun John Vernon ja Bobby Rhodes. Mutta tässä on tosiaan Bo Svensson ja tämä on kans, vittu, nämä pitäisi kyllä katsoa uudestaan. Tästä on tosi pitkä aika, kun on katsonut nämä molemmat hauskat filmit kyllä, niin pitäisi ne katsoa uudestaan. Mutta se, mistä varmasti kaikkein parhaiten Mark Gregory tullaan muistamaan, on tietysti Enzo G. Castellarin Bronx Warriors-elokuvat, eli Bronx Warriors 1 ja Bronx Warriors 2. Ja tässähän meikäläisillä on tää Nordic Videon huippuharvinainen Bronxin asfalttisoturit. Helvetisti leikattu versio, mutta kuitenkin saakeli siisti kasetti. Kannattaa katsella. Ja seuraavaksi sitten Lucio Fulci esittää barbaarielokuvan Conquest, Jumalten nuolet. Elokuva vuodelta 1983. Se oli se vuosi, kun oli tää Conan barbaaribuumi ihan kuumimilla ja Italiassakin tehtiin todella monta tämmöistä Conan barbaari ripoffia ja totta kai Fulcin piti siihenkin osallistua sitten, koska hän oli ajan hermolla. Tässä näyttelee George Riveri ja sitten Andrea Occhipinti ja Sabriani Siani on sitten tää tämmönen maski päässä oleva demoni jumalatar sitten. Tää on nyt ajankohtainen, koska nyt katselin sen tästä 4K Ultra HD:ta, herran jumala. Tässä on kyllä niin viimeisen päälle oleva laitos sitten, ettei mitään järkeä, että katsotaan nyt vähän mitä täällä sisällä on sitten. Elikkä täällä oli kaikkea näitä jotain tämmöisiä keräilytarroja nyt ensinnäkin, sitten täällä oli vihkonen, joo, ja sitten tässä on 4 levyn setti ja yksi niistä on ääni-CD, yksi on 4K Ultra HD ja yksi on Blu-ray ja sitten on yksi Blu-ray vielä sitten extroille, että juman kautta tää on kyllä semmonen elokuva, mikä on kyllä ehkä ansainnut tai saanut ehkä vähän niin kuin paremman laitoksen, mitä se ehkä ansaitsee. Ja onhan näitä meikäläisille kerääntynyt tässä ajan saatossa. Mulla on tässä tämmönen saksalainen Mega Satan boksi Conquest, missä on tämmönen versio Conquestista, sitten on tämmönen versio Conquestista ja sitten on tämmönen. Itse asiassa mä en edes muista mikä tässä oli. Näyttäisi olla jotain eri elokuvia. Eli siis tässä on siis ensimmäisellä diskillä on tää Conquest ja sitten on jotain Grindhouse-versio siitä ja sitten on joku tämmönen mikrojulistekin on siellä. Joo, jumalauta, nyt on Conquestia kyllä niin up the ass. Ja sitten siinä oli Sword and the Sorcerer-elokuva ja sitten oli olikohan se Barbaarien miekka tai joku se toinen italialainen barbaarielokuva, mutta siis aivan fantastic release kyllä on tää ollut. Ja sitten onhan mulla kyllä ollut, jos ei siinä Conquest tarpeeksi, niin tää on aikaisemmin ollut sitten tämä Code Red Blu-ray siinä sitten, että en mä nyt oikein tiedä sitten, että mitä mä näillä teen sitten näillä 84 Filmsin julkaisulla Code Red, niin kun nyt tuli tämä uusi, ihan viimeinen sana sitten tästä tämä 4K Cauldronilta. Mutta itse elokuva niin on siis hyvin hämärä elokuva, että vähän ehkä jopa tämmöisiä New Age-juttuja tavoitteleva tämmöinen fantastinen seikkailuelokuva, jossa hyvin yksinkertaisesti tämä Ilias, jota näyttelee tämä Andrea Occhipinti, joku saattaa muistaa hänet tuosta Lucio Fulcin toisesta elokuvasta New York Ripper muun muassa, niin se sitten lähetetään, en mä tiedä, kuten Superman jotenkin jumalten toimesta sitten maan pinnalle tai johonkin barbaarien maahan ja sille annetaan semmoinen helvetin tehokas jousipyssy sitten aseeksi sitten sinne niin kun se saapuu tänne. Ja se joutuu sitten heti kahnauksiin petoäijien kanssa ja sitten tämä George Rivero esittämä sitten tämä, oliko se Mace-niminen, vähän niin kuin Conan Barbaari lähtee sitten jeesailemaan sitä, että niin okei, me täytyy etsiä sitten toi sun nuoli sieltä, saada se takaisin, kun se menettää sen. Ja sitten seikkailee ympäri maita ja mantuja, kohtaa sitten kamalan määrän kaikkia tämmöisiä fantasiaolentoja siinä ja veri virtaa Fulcin tyyliin ja sitten tässä on myös tämä pahis muija, mitä esittää Sabrina Siani, niin se oli se joku Okron, niin se on siinä sitten se päävastustaja sitten, joka jostain syystä vainoo näitä ihmisolentoja täällä ja syö heitä ja se. Tämä leffahan alkaa siis tämmöisellä verilöylyllä sitten, jossa Okronin nämä susimiehet hyökkää sitten sen kylään ja hakkaa sen papalta pääkallon pohjoksi. Ja sitten ne repii yhden muijan
palasiksi sillä jaloista tällä ja sitten Okron juo verta siitä irtopäästä. Niin se on saakeli kovaa meininkiä tässä Conquestin maailmassa. Ja myöhemminkin sitten on myös zombeja sitten, jota tapetaan hidastettuna ja verta pulppua ja tällä. Että kyllä Fulsi pistää jälleen kerran goreen ja näin. Mutta miksi tää on niinku hämärää, niin siis tää on jotenkin niinku, tää on niinku sumuisin elokuva, mitä mä tiedän. Tää on jotenkin kuvattu sillä pehmeillä linsseillä ja sitten tässä on joka kuvauksessa on ihan sikana savua. Niinku, siis ihan vaan savukone käytetty, niin välillä se on niinku ihan niinku sumeeta se kuva. Ja tässähän on mulla Gorehoundin tää Megabuckin Suomi-filmi esittää palstalla tässä numerossa 23 2/396, niin tässähän on sitten Conquest Jumalten nuolet on tässä ja Mika Buck sanoo, että on ollut kyllä todella sumea masteri, mutta se on kyllä ihan tässä 4K:ssakin kyllä havaittavissa tää elokuvan sumeus. Mika Buck sanoo tässä, että 100 markan kasetti on ollut tossa ja no joo, no mitähän mä nyt sanoisin, ei tää mun mielestä ihan liikaa on liikkunut myynnissä tää Casino-videon kasetti kyllä, että mitähän, voisiko mä sanoa jopa niin kuin 25-30 tästä, jos tää olisi varmaan ihan passelihinta. Kyllähän Fullsilla Suomessakin on keräilijöitä ja tämähän on siinä mielessä kyllä paska versio, tää suomalainen versio. Tätä on siis leikattu 5 minuuttia. Ja ne onkin sangen oudot leikkaukset, koska heti alkutekstien jälkeen niin jostain syystä tästä on leikattu monta minuuttia siitä, kun tämä Okron pitää puhetta näille maan kansalaisille ja ne susimiehet jotain örisee siinä. Mä en ymmärrä, miksi siinä on leikattu niin paljon. Niin siis, en mä tiedä. Siis se leikkautuu alkuteksti suoraan siihen auringonlaskuun sitten ja sen jälkeen nämä susimiehet hyökkää sinne. Että jostain syystä se puuttuu tossa. Ei siinä ole niin absoluuttisesti mitään. En ymmärrä. Mutta sitten ne kaikkein rankimmat goret siitä alusta on leikattu totta kai tuttuun tapaan. Eli se, kun se yksi nainen revitään kappaleeksi, niin se on leikattu. Ja sitten kun pappaa lyödään sillä kivellä päähän ja sitten kun Okronia siinä unessa ammutaan nuolella siihen rintaan, sydän räjähtää, niin ne kaikki puuttuu tosta. Ja sitten kyllä kummallisesti Casino-videon leikkaaja äijä on sitten varmaan väsynyt tähän hommaan, niin nimittäin kyllä siellä loppupäässäkin sitten tämän alun jälkeen, niin kyllä sielläkin verta vuodatetaan. Esimerkiksi jotain lyötiin naamaan, niin se että niin kuin pulppuisi verta sieltä naamasta ja sitten zombit, kun niitä tapetaan, niin hidastettuna pulppua verta, niin jostain syystä ne on tässä ja myöskin nämä, kun ne yhden äijän haavat sellainen mätiin ja sieltä tulee sellaista niin kuin ektoplasmaa valoa, niin ne on kaikki tässä, että en mä tiedä. Ehkä se kyllästyi tosiaan se Casino-videon leikkaaja ja jättänyt se loppufilmi leikkaamatta. Mutta hieno kasetti, isokoppainen tällainen ja näyttää hyvältä kyllä hyllyssä. Meikäläinen heittää kyllä hinta-arvioon sen 25-30, ehkä jopa enemmänkin sitten, jos Conquestia on myynnissä. Näin niin kuin Casino-video yleensä, niin eihän se mikään yleisin levittäjä kyllä ole, että ei tää suinkaan mun mielestä Casino-videon harvinaisin ole, että onhan se esimerkiksi semmoinen kuin lauantai 14. päivä, niin sitä on vielä harvemmin näkynyt myynnissä ja mitä kaikkia, mutta ei nyt välttämättä mikään kauhean ehkä niin kuin kiinnostavin levittäjä mitä on, mutta kuitenkin. Mun mielestä ihan Casino on ihan jepa niin sanotusti kyllä. Ja nämä takakansi-tekstit on justiin tätä isolla kirjoitettu, että kun niitä lukee, niin ne pitää lukea tietysti huutamalla. Hän on kuoleman rodun ainoa toivo, hän on lähdössä matkalle, josta vain rohkein soturi voi selvitä. En jaksa lukea koko teksti. Siellä varmaan puolet katsomasta lopetti tähän, kun ne pelästyi niin sikana kyllä tässä. Mutta ihan hauska filmi, ei nyt Fullsin parhaita, mutta niinku kummallinen tunnelma. Ai niin, se piti unohtaa, melkein vielä sanoin, melkein unohtui sanoa tämä, että tässähän on siis Claudio Simonettin musiikki ja tässä tosiaan tämä ääni-CD, niin siinä on hyviä teemoja kyllä ja siis sellaista niinku, mulle tuli jotenkin kummallisesti mieleen, kun mä kuuntelin tätä soundtrackia ja sen jälkeen kun mä olin katsonut niin jotenkin kummallisesti mulle tuli mieleen suomalainen tuotanto about samoilta huitteilta, eli TV1 Rauta-aika vai onko se TV2, niin jotenkin tunnelmaltaan niin kuin jotenkin samankaltainen, mutta
älkää kysykö, minkä takia mulla tuli tämä kyseinen assosiaatio tästä. Että onhan tämä ehkä vähän roskaa verrattuna siihen kyllä, mutta siis arvosanaksi niin mitähän mä antaisin? Ei, me sanotaan vahva 3 tähteä sitten kyllä tälle, että hyvät goret ja hyvä tunnelma ja hyvät musiikit ja ihan viihdyttävä kyllä pätkäs, että niin kuin kaikessa kummallisuudessa, että semmonen on Conquest. No niin, lähdin vähän pihalle tallusteleen, kun kesää pukkaa saakeli ja studiossa on vähän lämmin. Tulin tähän Kaupin sairaalaan, eli Tampereella on Kaupin sairaala. Tää on hylätty kyllä, niin tähän tulin sitten huudeille sitten. Mä löysin tämän paikan vähän aikaa sitten. Tää on ihan mukava paikka ja ajattelin, että täällä on varmaan ihan hyvä kuvata. Mutta nyt sitten puhutaan tämmöisestä elokuvasta kuin Action Force, eli The Annihilators vuodelta 1985. Itse asiassa luulin, että tämä oli vuoden 1986 elokuva ja katselin sen sitten 86 vuoden elokuvien lähetystä varten, mutta sitten jälkeenpäin tajusin, ei saakeli, katoin vähän väärin, että tämä onkin 85 filmi. Mutta sittenhän nyt sattuu olemaan tämä Nordic VHS tässä, niin miksei sitten puhuta tässä VHS-yhteydessä sitten tässä kyseisestä elokuvasta, joka ei varmastikaan ole kovinkaan tunnettu ihmisten keskuudessa sitten jo. Elikkä tän on myös semmonen äijä kuin Carles E. Sellier, eli ehkä parhaiten tunnettu sitten toi Silent Night, Deadly Nightin ohjaajana, ainakin meikäläiselle sitten jo, että slasheri-klassikko, seminaaliklassikko kuitenkin. Ja tämähän on sitten, olisiko tää sen ainoa aktion elokuva sitten? Ehkä, en tiedä, en ottanut selvää. Tässä nyt ei ole kauhean tunnettuja näyttelijöitä. Paul Koslo ehkä on se tunnettu, joka varmaankin kaikki muistavat tosta The Omega Manista. Ja sitten oli tuossa Robot Joksissa oli se venäläinen äijä, se pahis robottitaistelija, niin se oli siinä sitten muun muassa se toi Paul Koslo. Joo. Tämähän kertoo sitten 5 Vietnam-veteraanista sitten, jotka sitten ovat Vietnamissa tosi hyvää pataa ja taistelee siellä Vietkongia vastaan saakeli. Ei sitä jää mitään Vietkongista jäljellä, kun kyseiset miehet pääsevät tosi toimii. Se on selvästi kuvattu jossain Jenkeissä, jossain mettässä. Se ei ole Vietnamia nähnytkään se alkukohtaus. Tämä on tosi pienen budjetin elokuva. Ja sittenhän tapahtumat siirtyvät USAhan 10 vuotta myöhemmin, koska siellä on se yksi heidän kaverinsa sitten samasta kaukopartiosta, niin se joutuu pyörätuoliin siinä alkukohtauksessa. Niin hän sitten joutuu tukkanuottaisille tämän paikallisen kovisjengin kanssa sitten ja se on semmoista kauppaa pitää ja se kaupan naisasiakas sitten revitään paita pois ja sitä puukotetaan ja sit se hakataan lihanuijalla tai joku semmonen, lihanuijalla sen päätohjoksi tämän pyörätuolin potilaan. Ja sittenhän nämä Vietnam-kaverit saa tästä tiedon ja päättävät sitten lähteä kostoretkelle sitten tänne, oliko se Atlantaa, joo. Voitte kuvitella loput. Tää on hyvin geneerinen tämän ajan reaganilainen toiminta-elokuva, vigilante-elokuva. Ei tästä nyt kauheasti ole mitään erikoista sanottavaa kyllä. Että ihan keskinkertainen tämän tyylinen halpistoiminta. Kyllä tässä on actionia ihan ok, mutta ei mitään, tiedätkö, kauhean erikoista. Että ehkä se just se alkukohtaus, missä se kauppa ryöstetään tai tämä tapahtumat laukaistaan liikkeelle, niin se on niinku ehkä se niinku merkittävin kohtaus tässä. Mä annan tälle elokuvalle 2,5 tähteä, että kyllä se nyt kattoo ihan hyvää videoviihdettä, mutta eipä tää nyt sillä mieleen painu kamala hyvin kyllä. Tää on tää Nordic Videon Action Force, siis tosiaan jostain syystä tämän nimi on Action Force, että onko tässä sitten yritetty rahastaa tuolla G.I. Joe, eikö se ollut G.I. Joe, oli Action Force nimellä Suomessa sitten, niin onko sitä yritetty sitten rahastaa? En tiedä. Mutta tää on leikattu. Tää VHS. Siitä puuttuu kokonaan tää paras kohtaus, mistä just puhuin, että se yksi nainen puukotetaan tissit paljaana ja sitten se mies sitten sen rullatuolipotilaan pää hakataan. Nekin on aika viitteellisesti esitetty, mutta se kohtaus puuttuu tästä ihan kokonaan. Joo. Mä arvasin, että tää on varmaan leikattu. Siis mä oon aikaisemmin kattonut tän kyllä
silloin just VHS:ltä ja annoin silloin vaan 2 tähteä. Ja nythän mä katoin sen tästä Mä katoin sen tästä UK Blu-raylta sitten tämän leffan sitten, kun ostin sen, niin kuin mä taisin siinä Leffadivari jaksossa puhua siitä, että tää pitää hommata 86 vuoden elokuvia varten, mutta no, se olikin 85 vuoden. Mutta sieltä ostin, niin katselin sen nyt uudestaan sitten Arrow Videon Blu-rayta, mikä on tosi hyvää työtä jälleen kerran Arrowilta. Ja totta kai leikkaamaton versio, ja tässä muuten oli ekstrana semmonen, missä sitten kerrottiin siitä, että mitä UK-versiosta on leikattu. Ja siitähän puuttuu sitten UK-versiosta se 2 sekuntia, kun sitä muijaa puukotetaan. Niin se, missä tissit näkyy ja sitten, että verta vuotaa tissien välistä, niin se puuttuu siitä. Mutta tosiaan Nordic Videon äijät oli vähän ankarampia sitten Suomessa, eikä pistänyt mitään näkyville sitten tästä kyllä. Semmonen VHS. Tää takakansiteksti ei mitenkään erikoinen, että katoin sitä sillä silmällä, että tässä lukee, että Vietnamin sota kaikkine hirveyksineen osoittautuu lasten leikiksi verrattuna terroriin, jota kyyniset, täysin piittaamattomat ja väkivaltaiset slumminuoret harjoittavat syrjäkuvilla tavallista kadunmiestä kohtaan. Kovaotteisten toimintaelokuvan ystäville. Siinä on katsomista kerrakseen. Joo, no. Se oli sitä aikaa, nyt on tätä aikaa ja tosiaan 2 tähteä. 2 tähteä saa meikäläisestä kyllä riittää tälle Action Forcelle sitten jo. Mutta siinä tällä kertaa näitä VHS:iä. Tulipa nyt testattua tätä Osmo Pocketia. Kiitos, että katsoit. Jos tulee jotain mieleen VHS-hommia, VHS-vinkkejä, mistä haluaisit VHS:stä kuulla tässä ohjelmassa lisää tietoja, niin pistähän ihmeessä sinne kommenttia. Niin mä mielellään otan toiveita vastaan tähän videonurkkaukseen sitten jo. Ei mitään, hei, kiitos vielä kerran ja nyt jatkan kävelyä täällä kauniissa ulkoilmassa sitten. Moro!